No niin, ja se on 9. luukku. Siellä se poika nukkuu. Numero kerta. Lihaluukku numero 9. Nyt aukastaan lihaluukku. Nyt aukastaan lihaluukku. Numero 9. Porki. Possijerkkiä, possua. Smokey barbecue. Tämäkin on hyvä. Nämä on tämmösiä oikein tämmösiä suussa sulavia tämä possu. Vähän tämmöstä pehmeitä on tämä. Pehmempi kuin tommoset muut näistä. Tuotakin on ennenkin tullut maistettu ja hyvin on toiminut. Se oli joulukalenterin 9. lihaluukku. Tuolla mennään kävelemään lihaa. No ei sitä se enempää. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.